No niin, se on Mr. Veto, terve. Nyt on aika kova kamppis tiedossa ja moni on jo kokeillut onnea, mutta kukaan ei ole vielä onnistunut napsauttaa tätä, joten kokeile säkin nyt seuraavaksi. Idea on seuraavanlainen. Avaat pelitilin videoslotsille, talletat 20 € ja saat sen jälkeen 11 ilmaiskierrosta tähän Star Wars-peliin. Jos voitat tasan 1 euron, niin saat 500 € palkintorahaa. Eli ei voisi paljon simppelimpää olla. Eli kokeillaan ja katsotaan miten mulle kävisi. Tasa 1 euro pitää saada. Tässä on nyt yrittäneet tosiaan ollut jo muutamia kymmeniä ja lähimmäksi mitä on päästy niin 95 senttiä, joten kannattaa kokeilla. 105. Ai. Tää on just herkkä laji nyt. Ja tosiaan nämä ilmaiskierrokset löytyy sitten bonukset osiosta. Ei napsunut mulle, mutta käy sä kokeilee onneesi.